Tähän alkaa näyttää hyvältä tämä meidän rukouskokous täällä keskiviikkoiltaisin. Melkein salikohta täynnä. Kiitos Herra. Hienoa, että olette jaksanut tänään lähteä liikkeelle. Mulle tuli yhtäkkiä semmoinen aika haikea olo tuossa penkissä, kun mä tajusin, että tämähän on mun viimeinen tämmöinen virallinen puheenvuoro. Aina yksi leivänjako on vielä elintarvikejakelu. Siellä mä saan kerran vielä saarnata tässä seurakunnassa, kunnes toisin määrätään. Jos määrätään, mutta Herra, ottakoon hallintavalla tästäkin asiasta. Haluan kyllä sanoa sen, että on aika semmoinen vähän murtunut olo, mutta antaa olla, jospa Herra tästä kantaa kuitenkin eteenpäin. Rukoillaan vielä ennen kuin mennään sanan äärelle. Kiitos rakas taivallinen Isä. Kiitos Jeesus, että me Herra tänään saamme Herra kokoontua sinun nimessäsi, Herra, tähän rukouskokoukseen, rukouksen iltaan. Herra, me kiitämme siitä Jeesus, että sä kuulet Herra tänään meidän anomisemme, Herra meidän pyyntämme, meidän rukouksemme, Herra meidän ylistyksemme. Herra, sä kuulet myöskin ne sanomattomat huokaukset, jotka henki rukoilee meidän edestämme. Herra, mä pyydän sun pyhän henkesi kosketusta, Herra, voitelua taivaasta, Herra, meidän jokaisen yllä. Herra, se, joka sanassa palvelee ja se, joka sanan ottaa vastaan ja palvelee missä tahansa työmuodossa, niin kiitos Jeesus, että anna Herra voitelu taivaasta. Kiitos Herra, että tänä iltana Herra opetat meitä rukoilemaan, opetat Herra meitä kiittämään, palvomaan ja ylistämään. Herra, anna meidän nähdä ne rukouksen monet eri muodot, Herra, kuinka niin monella tavalla, Herra, me voimme sinua, Herra, lähestyä. Ja Herra, ennen kaikkea opeta meitä kuulemaan sinun ääntäsi. Kiitos, Herra, että peset meidät puhtaaksi kaikista, Herra, turhista ajatuksista, jotka, Herra, nousevat sinun tuntemista vastaan. Kiitos, Jeesus, että kaikki sellainen väsymys, kaikki, Herra, semmoinen nuutunut mieli, niin Herra, ota sinä se pois ja anna, Herra, pyhä henkesi oikein puhdistaa, Herra, ja virvoittaa. Ja anna, Herra, meille myöskin ilo sun sanasi äärellä. Anna, Herra, meille ilo siitä lupauksesta ja niistä lupauksista, jotka, Herra, sinun sanasi pitää sisällään. Kiitos, Jeesus, että puhut meille tänä iltana. Aamen. Sanan paikka, mikä on parikin sanapaikkaa, en tiedä mennäänkö toista, mutta mennään tämä ensimmäinen ainakin, että on ensimmäinen Timoteus-kirje, Paavalin kirja Timoteukselle, toinen luku ja jakeet 1-4. Luetaan se täältä Jeesuksen nimessä. Täällä sanotaan seuraavaa. Kehotan ennen kaikkea anomaan, rukoilemaan, pitämään esirukouksia ja kiittämään kaikkien ihmisten puolesta, kuninkaiden ja kaikkien vallanpitäjien puolesta, jotta saisimme viettää tyyntä ja rauhallista elämää kaikin tavan hurskaasti ja arvokkaasti. Tällainen rukous on oikea ja mieluisa Jumalalle, meidän pelastajallemme, joka tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Paavalin kirje Timoteukselle, ja tässä on Paavalin kehotuksia nuorelle Timoteukselle siitä, että kuinka tulisi rukoilla. Tässä on monta eri syvyyttä, tässä on aika laaja määrä asioita, mitä liittyy tähän neljään jakeeseen. Siinä menisi varmaan vaikka kuinka pitkälle, jos oikein tarkkaan lähdetään pilkkoon ja katsoon kaikkea, mitä siellä on. Mutta tämä on mielenkiintoinen, että minulla on tullut aika monta saarnaa tässä viimeisen viikon aikana, ja kolme viimeistä on ollut, kaikki on liittynyt rukoukseen. Ja tästäkin mä oon puhunut täällä ainakin kahteen tai kolmeen kertaan tästä samasta Raamatun paikasta, minkä mä tänään otin esille, joskus enemmän ja joskus vähemmän. Ja tää on hyvin yleinen, varsinkin näissä rukouskokouksissa käytetty Raamatun paikka. Ja sitä ei varmaan turhaa tänne Raamattuun ole kirjoitettu, että se ei vanhene, se elää. Ja mä uskon, että joka päivä se avautuu hieman uudella tavalla ja eri syvyyksistä.
Nyt kun täällä mainittiin esimerkiksi tästä, että meidän tulisi rukoilla kuninkaiden ja kaikkien vallanpitäjien puolesta, niin oltiin viikonloppuna Pietarissa. Meitä oli täältä seurakunnasta semmoinen 7 hengen ryhmä. Oli Veijo Kähkönen ja minä ja sitten oli Lumi ja Jani Toiviainen ja Valtilan Paavo ja Tiina. Ja sitten meillä oli eräs venäläinen sisar meillä seurakunnasta, Kalina on etunimi, en muista sukunimeä, niin hän oli meillä tulkkina. Ja huomasi siellä sen tavallaan, että kuinka tärkeä esirukous on varsinkin tuossa maassa, missä evankeliumi ei ole kuitenkaan niin vapaa, vaikka siellä väitetään, että siellä on uskonto on vapaa. Mutta se ei todellakaan ole, että meillä oli tarkoitus pitää siellä pienessä Kuivasin kylässä tämmöinen palveluvela evankelioiva tapahtuma, mutta siellä ei saanut lupaa. Siinä yksinkertaisesti kyläpäällikkö sanoi, että homma ei toimi, että ei tällä kertaa. Ja siinä sitten opetin heille, että meidän tulee rukoilla edelleen asian puolesta ja ensi vuoden puolesta, kun vaihtuu päällikkökin siellä, niin sillä on jo erilainen sydän sillä päälliköllä ja se uskaltaa antaa sitten luvan tällaisen Jumalan valtakunnan työhön. Siellä seurakunta kokoontuu, mutta he eivät saa tehdä tämmöistä julkista evankeliumin työtä. Sitten Pietarissa olimme, siellä sitten me vaan mentiin kadulle ja jaettiin traktaatteja ja ei tullut kukaan laittaa rautoihin eikä sun muuta. Ja oikein hyviä hengellisiä keskusteluja. Ja räskeli sitä luokkaa, että kaverissa, että Kostamus, Kajaani ja Kuhmo ja Kiitos. Eikä tullut kyllä kirkkoon, pyysin kyllä, mutta hän oli ollut Kostamuksessa ilmeisesti töissä joskus ja oli tullut myöskin nämä paikat sitten tunnetuksi. Mutta nyt kun mennään tähän sanan paikkaan ja lähdetään sitä hieman lohkomaan, niin tässä ensimmäisessä jakeesta löytyy 4 rukouksen muotoa. Siellä mainitaan, että kehotan ennen kaikkea ensimmäisenä anomaan, toisena rukoilemaan, kolmantena pitämään esirukouksia, eli esirukous ja 4. kiitos, kiittämään. Siinä on tavallaan 4 tämmöistä rukouksen eri tapaa ja minusta tuntuu, että monta kertaa me jäädään tälle anomisen asteelle. Eli tämä sana anomaan, niin siinä on käytetty semmoista kreikankielistä sanaa kuin deseis. Ja se oli käännetty sanasanalta novumissa niin suorittamaan pyyntöjä. Eli esitetään Jumalalle niin kuin anomisessa niitä henkilökohtaisia tarpeita, mitä me niin kuin tarvitaan. Ja minusta ainakin tuntuu, että mun rukoukseni on hyvin paljon sitä, että Herra, anna sitä ja anna tätä. Ja se on oikeastaan aika yksipuolinen tapa rukoilla. Meillä rukoussana on aika laaja, siihen mahtuu niin monta. Mutta jos se on kuitenkin pelkkää anomista, koska sana rukoilla, mitä täällä käytetään, niin se pitää myös tämän vuorovaikutuksen. Rukoileminen, se on kahden keskistä keskustelua. Anominen on sitä, että me yhteen suuntaan vaan laitetaan niitä pyyntöjämme. Ja rukoileminen on sitä, että me keskustellaan Jumalan kanssa, me keskustellaan Jeesuksen kanssa. Ja myöskin pysähdytään kuuntelemaan, mitä hän haluaa sanoa meille. Jos varmaan muistatte ne kohtaukset, kun Jeesuskin lähti rukoilemaan, meni yksinäisyyteen. Ja opetuslapset sai tietää, mitä Jeesus rukoili. Ne oli hyvin pieniä, lyhkäisiä rukouksia loppujen lopuksi. Ja kuitenkin Jeesus oli rukouksessa koko yön. Ja opetuslapset ei jaksanut hetkeäkään, ne nukahteli jatkuvasti. Eli siinä oli myöskin, että Jeesus kuunteli, mitä isä puhui. Yksi ehkä Raamatun hienoimpia paikkoja on Jeesuksen jäähyväisrukous siellä Johanneksen evankeliumin 17. luvussa. Mä en sitä nyt käsittele tässä, mutta lukekaa se joskus, kuinka ensimmäistä 8 jaetta on selkeästi semmoista isän ja pojan välistä keskustelua. Kun Jeesus kertoo, että nyt olen täyttänyt sen tehtävän, minkä sä oot mulle antanut täällä maan päällä, että kirkasta poikasi nimessäsi ja näin edelleen. Ja tavallaan käy läpi tämmöisen vuorokeskustelun. Ja sen jälkeen Jeesus alkaa esirukoilemaan opetuslasten puolesta. Ja sitten viimeisissä jakeissa hän esirukoilee meidän puolesta, jotka olemme tulleet uskoon heidän sanansa, heidän todistuksensa kautta.
Ja tässäkin Timoteuskirjan jakeessa kolmantena rukouksena tulee esirukoukset. Ja nämä esirukoukset, niin mitä ne on? Nehän on niitä, että me rukoillaan toisten ihmisten tarpeiden puolesta. Esirukous ei ole meidän tavallaan niin kuin meidän omien asioiden, vaan me aletaankin rukoilemaan muiden puolesta. Se voi olla näiden kuninkaiden tai kaikkien ihmisten, se voi olla läheisten, se voi olla seurakunnan. Ja aletaan määrätietoisesti rukoilemaan ja pyytämään Jumalalta ratkaisuja ja apua näiden ihmisten elämään. Ja neljäntenä tästä nousee kiitos. Kiittämään kaikkien ihmisten puolesta. Kiitos on taas sitä, että me kiitetään Jumalaa siitä, mitä hän on tehnyt meille, mitä hän on meille antanut. Mutta meidän tulee myöskin kiittää Jeesusta niistä lupauksista, mitkä meillä on Raamatussa luvattu. Meidän tulee etukäteen antaa kiitos niin kuin iankaikkisesta elämästä ja varjeluksesta tässä ajassa, että hän on luvannut pitää meistä huolta, tapahtuu ympärillä mitä tahansa. Ja niin kuin just tällä hetkellä, kun maailma tuntuu aika hurjalta ja semmoiselta epävakaalta, mutta Kristus on sama. Hän ei muutu miksikään. Ja hänen lupauksensa on samat. Mutta hänen lupaustensa toteutuminen meidän elämässä ei ole semmoinen automaatio. Me voidaan sanoa Jeesukselle, että ei käy. En mä halua. Mä en halua seurata sinua. Mä haluan kulkea oman tahtoni tietä. Ja näin edelleen. Eli Jumalan lupausten toteutuminen meidän elämässä edellyttää sitä, että me halutaan antaa hänelle niin kuin arvovalta ja se osallisuus meidän elämästä, että me olemme, että hän on meissä ja me saamme olla hänessä. Sitten täällä kerrotaan tässä toisessa jakeessa, että kuinka meidän tulisi niin kuin rukoilla kuninkaiden kaikkien vallanpitäjien puolesta, jotta saisimme viettää tyyntä ja rauhallista elämää kaiken tavoin hurskaasti ja arvokkaasti. Jeremian kirjan 29. luvussa jakeessa 7 sanotaan, että toimikaa sen kaupungin parhaaksi, johon minä olen teidät siirtänyt. Rukoilkaa sen puolesta Herralla, sillä sen menestys on teidänkin menestyksenne. Siinä on aikamoinen lupaus tässäkin, että kun me rukoilemme oman kaupunkimme puolesta ja sekin, että jos me oikeasti rukoillaan eikä nähdä vihollisuuksia, niin kuin vähän liikaa näissä asioissa, niin kuin monesti meille tapana tulee, että me nähdään jumalattomat ihmiset vihollisuutena ja koko maailma on jotakin semmoista niin pahaa, että meidän pitää niin kuin oikein mennä kauaksi, että ei vaan kukaan vahingossa kuule evankeliumia. Se on just päinvastoin. Seurakunta on asetettu tänne sen tähden, että me oltaisiin toimittaisiin tämän alueen parhaaksi, tämän kaupungin parhaaksi, tämän kaupungin osan parhaaksi. Ja kun tämä kaupunki saa siunauksen, me saamme myöskin olla osallisia niistä siunauksista. Me saadaan monet kuitenkin, Jumala käyttää jumalatonta ihmistäkin siihen ja jumalattomia, niin kuin, miten sä sanois, arvoja siihen, että meillä kristityillä on leipää ja hyvinvointia ja yltäkylläisyyttä. Ja näin se kuitenkin vaan on. No sitten tällaista rukouksesta sanotaan, että se ei ole pelkästään niin kuin Paavali kehottaa rukoilemaan, vaan se on myöskin Jumalalle mieluisaa. Se ei ollut Paavalin tahto, vaan Jumalan tahto, että me rukoiltaisiin näiden asioiden puolesta. Ja mikä se Jumalan tahto näiden meidän rukouksien kuitenkin kaikkein perimmäinen ja tärkein päämäärä on se, että Jumalan tahto saisi toteutua, mikä on siellä jakeessa 4, että joka tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Jos istut tänään täällä ja ajattelet niin, että ei ole Jumalan suunnitelmissa varmaan, että mä pelastun ja selviin tästä ajasta ja pääsen taivaaseen, niin se on valhe. Raamattu sanoo ihan selkeästi. Jos joku väittää, että se on ennalta määrätty kadotuksen, niin se ei pidä paikkaansa. Koska kadotus on Raamatun mukaan tarkoitettu perkeleille ja hänen enkeleillensä. Ja Kristuksessa meillä on se taivaspaikka varattu ja lunastettu.
Jumala haluaa olla armollinen kaikkia ihmisiä kohtaan, jokaista kohtaan. Ja sen takia meidän tulee rukoilla kaikkien ihmisten puolesta. Että Jumalan hyvä suunnitelma saisi tapahtua myöskin ehkä niiden meidän vihollistenkin elämässä. Me ei rukoilla koskaan, että jollekin ihmiselle tulisi joku paha elämä. Me ei rukoilla tämän ISIS-järjestön puolesta, mikä on Irakissa, mikä tappaa kristittyjä. Me ei rukoilla Hamasin puolesta, ei minkään terroristijärjestön puolesta, että ne tuhottaisiin, ne ihmiset joutuisi kärsimään. Ei me rukoilla, että ihmiset kääntyisi, että saisi ottaa Jeesuksen vastaan ja tehdä sydämensä kääntyisi Jumalan puoleen. Kyllä me saadaan rukoilla myöskin sitä, että jos me nähdään, että joku ihminen on niin kova ja se on enemmän vahingoksi kuin hyödyksi, että Jumala voi siirtää hänet jostakin tehtävästä toiseen tehtävään. Että se tavallaan niin kuin saisi helpottua tilanne. Yksi kohta, mikä tästä puuttuu tavallaan rukouksesta, mitä tässä ei mainita, niin yksi rukouksen muoto on ylistys. Antaa Jumalalle ylistys, antaa Jumalalle kunnia. Se ei ole sitä, että me kiitetään ja ylistetään Jumalaa siitä niistä hyvistä teoista, mitä hän on meille tehnyt, vaan ylistys kohdistuu yksin ja ainoastaan Jumalaan, Jeesukseen, Kristukseen ja hänen työhönsä meidän edestä. Se ei perustu siihen, että, miten mä sen sanoisin, se perustuu yksinkertaisesti, ylistys perustuu siihen, että kun Jumala on. Mun mielestä Raamatun yksi suurimpia ja hienoimpia ilmaisuja Jumalasta on vanhan testamentin puolella Mooseksen kirjassa, kun Mooses kysyy Jumalalta, että mitä mennään sanoa, että kuka minut lähetti. Jumala sanoo, että minä olen. On lähettänyt sinut. Minä olen. Ja tiedätkö tämä sama minä olen? Hän on Jumala, mutta me monta kertaa itse yritämme ottaa sen, että minä jotakin olen. Mä muistan aina vaimoni edesmennyt esimies kamppaili uskon asioiden äärellä ja hän tutki hirveästi asioita, tavallaan etsi Jeesusta, mutta ei ollut löytänyt vielä, oli hyvin lähellä. Ja sitten hän pyysi kerran, että voisitko tulla kylään Merjan kanssa. Ja hän halusi näyttää sitten semmoisen kirjan, minkä hän oli löytänyt ja sanoi, että onkohan tämä kirja nyt oikein niin kuin semmoista, mitä niin kuin tämä kristinusko niin kuin edellyttää. Että onko tämä sanoma nyt ihan niin kuin raitista ja semmoista hyvää. Ja hän ei ollut uskossa vielä, mutta hänellä joku hälytyskello kilkatti sisällä. Se oli mielenkiintoinen. Mä otin sen kirjan käteen ja avasin siitä sivuja ja katsoin. Siellä ihan alussa kehotettiin näin, että mene peilin eteen ja katso itseäsi ja sano itsellesi lujalla äänellä, minä olen. Aika mielenkiintoinen. Oli tämmöinen New Age-oppiin perustuva kirja. Ja kyllä siinä sanoi, että kyllä tässä nyt kehotetaan sua kovin ottaa tämä Jumalan rooli, että katsotaan mitä tämä Raamattu kertoo. Eli se ylistys, mikä ja miten me ylistetään, siihen meillä on monta eri tapaa. Ja mä tykkään tästä seurakunnasta sen tähden, että meillä on ollut tavallaan vapaat kädet, joko nousta seisomaan tai istuen ylistää. Mäkin muistan, kun mä alussa tulin, niin mua ihan hirvittävästi ahdisti se, kun mä näin, että joku vähän meni vähän lujempaa jambalajaa täällä. Ja mä ajattelin, että ei tästä, ja varsinkin latinokokouksessa. Mä ajattelin, että ei voi olla, että kyllä tämmöinen jörkkä suomalainen, kun ei muuta kuin kossu kännissä, niin pikkasen alkoi jalka väpättää. Mutta kyllä mä aina välillä vähän melkein mielessäni karkeloin. Mutta hyvin vähän ja varovasti yleensä sillä yhdellä kädellä. Mutta siinäkin meidän pitää olla vapaus. Me jokainen omalla tavallamme ylistämme Jumalaa. Ja Jumala tietää sen, että millä sydämellä sinä ylistät. Kaikki kunnia ja kiitos kuuluu yksin Jumalalle. Kyllä mä ihan pienen yhden toisenkin ajatuksen haluan tuoda vielä, jos sopii.
Kun Jeesus opetti Luukkaan evankeliumin 18. luvussa, kertoi vertauksen leskestä ja väärämielisestä tuomarista. Jeesus heti siellä alussa ensimmäisessä jakeessa aika erikoisella tavalla, kun hän aloitti tämän opettamisen, niin hän kertoi siitä, että kun hän opetti opetuslapsille vertauksen ja sanottiin, mikä tämän vertauksen tarkoitus oli. Se oli se, että tulee aina rukoilla, koskaan lannistumatta. Aina rukoilla, koskaan lannistumatta. Ja kun tässä kerrotaan siitä, että kuinka eräässä kaupungissa oli tuomari, joka ei pelännyt ihmisiä, eikä se pelännyt Jumalaakaan. Sanotaan, että hän oli sellainen, että hän ei hävennyt ihmisiä, hän oli hyvin häpeämätön ja julkea henkilö. Ja kerrotaan, että siellä oli leski, mikä oli yksin, mikä ehkä todistaa sen, että hän oli yksinäinen leski, että hänellä ei ollut enää miespuolisia sukulaisia, koska hän itse joutui tämmöisiä asioita toimittamaan. Jos hänellä olisi ollut veli tai aviomiehen sisaruksia, veliä hengissä, niin olisi häntä auttaneet, tai hänen isänsä tai joku muu. Mutta hän oli jäänyt aivan yksin ja joutui omin nokkineen tavallaan niin kuin lähestymään tätä väärämielistä tuomaria, että hän ajaisi siinä riita-asiassa hänet oikeuteen, että se hänen riitapuolensa saisi niin kuin tuomion siitä, mitä hän on tehnyt. Ja samalla tavalla monesti me joudutaan elämässä siihen tilanteeseen, että meidän kaikki ulkopuoliset rakenteet tavallaan ja turvatekijät murtuu. Ja silloin me tullaan siihen tilanteeseen, että me aletaan puuttamaan Jumalan puoleen. Ja rukoilemaan. Meille ei enää jää muuta kuin Jeesus. Ja kiitos Jumalalle, jos ollaan saatu tulla semmoiseen tilanteeseen. Ja sitten me saadaan lähteä sieltä kulkien uutta tietä Kristuksessa. Ja luottaa siihen, että hän on meidän kanssa. Ja hän auttaa meitä, että meillä on oikeudenmukainen tuomari, vanhuskas, joka pitää meistä huolta. Eikä aina meille tapahtua mitään sellaista, että meiltä otettaisiin pelastus pois muuta, jos emme itse sitä halua. Ja tosiaan tämä leski rukoili, ei rukoillut, vaan pyytämällä meni tämän miehen luokse ja tuomarin luokse ja pyysi, että autan nyt tässä asiassa. Ja lopulta, kun hän tarpeeksi kauan ahdisti, niin täällä käytetään semmoista aika voimakastakin kielikuvaa, että mitäs täällä nyt tulikaan. Täällä sanotaan näin, että kaukana siitä, että pelkäisin Jumalaa tai piittaisin ihmisistä, mutta tästä leskestä on minulle vaivaa. Minä autan häntä saamaan oikeuden, muuten hän ennen pitkään repii minulta silmät päästä. Eli se oli niin kestävä tämä täti, että se ajattelee, että mä en anna periksi, mun pitää saada oikeus. Ja samanlainen tulisi olla meidän rukouksemme, koska Jeesus sanoo täällä, että huomatkaa, noin ajatteli väärämielinen tuomari. Tottahan sitten Jumala hankkii oikeuden valitulleen, jotka päivin ja öin huutavat häntä avuksi. Päivin ja öin huutavat häntä avuksi. Mä pidän itteeni todella heikkona ja vajavaisena rukoilijana. Ja kuinka vaikeeta on joskus laittaa niin kuin oikeasti lumpiot lattia ja pysähtyä. Ja sanoa, että Herra, nyt olisi asiaa. Kyllä se on melkein kuin konekivällä ammuttu, kun meikäläinen sen lista heittää. Ja sitten on mukaan pyhiä tehtäviä taas tehtävänä. Mutta kehoitan teitä, siskot ja veljet, että antakaa aikaa kahdenkeskiseen neuvotteluun Jumalan kanssa. Koska hän haluaa johdattaa ja viedä meitä eteenpäin. Hän haluaa meitä auttaa. Se on myöskin yksi merkki siitä, että uskommeko me Jumalaan vai omaan itseemme tai johonkin muuhun enemmän meidän johdattajana. Jeesus päättää tämän opetuksen sanoihin, että minä sanon teille, hän hankkii teille oikeuden viipymättä, mutta kun ihmisen poika tulee, löytääkö hän uskoa maan päältä?
Musta tuntuu ainakin, että omalla kohdalla, että monesti silloin tulee uskonelämässä sillä tavalla, että tulee niin semmoista erkaantumista. Niin se on tullut sitä, että rukous ja Raamattu on unohtunut johonkin. Ja tuntuu, että mä pärjään tässä omin voimin. Ei muuten kauaa pärjää. Jos meillä on usko Jeesukseen, ja me ollaan pidetty sitä uskon siemenestä kiinni, niin se laittaa meidät automaattisesti rukoilemaan. Mutta kun meidän usko alkaa kylmetä, niin meillä loppuu myöskin rukous. Koska eikö näin ole, rakkaat ystävät, että jos meillä on rakas isä, niin me halutaan tämän isän kanssa olla neuvottelussa. Mä tiedän, mun veljeni kuoli viime viikon tiistaina ja hänellä on erittäin rakas tytär, joka ikinen päivä he keskustelivat puhelimessa vähintään yhden, joskus jopa kaksi kertaa. Ja oli kuule hieno se tilanne, kun mä sitten tämän mun veljen tyttären kanssa puhuin, ja ne lapsenlapset oli myöskin siinä, ja mä sanoin, että teillä on muuten todella hyvä muisto isästä. Kaikki oli yhtään, niin no, se oli tosi mahtava ukki ja tosi hieno isä. Niin silloin on myöskin yhteys, jos meillä on se rakkaus, jos me ollaan otettu Jeesuksen rakkaus vastaan, ja jos me rakastamme häntä, me emme voi häntä muuten rakastaa millään muulla tavalla, että hän on ensin rakastanut meitä, ja me ymmärretään se, me tunnetaan, me koetaan se. Sitten vasta meiltä lähtee vastarakkautta. Meidän oma rakkaus on hyvin, hyvin vajavasta. Näin. Eiköhän se riitä tälle kertaa, tehdään vähän rukoileenkin. Vielä vähän. Rukoillaan. Kiitos Jeesus. Kiitos Herra siitä, että Herra, sä oot sanasi kautta ollut tänään läsnä. Herra, me rukoilemme sitä, että voisit opettaa meitä, Herra, rukoilemaan niin, että Herra, että me ei oltaisi vaan puhuttaisi niitä pyyntöjä ja anomuksia, vaan Herra, että me oppisimme kuulemaan, Herra, sinun ääntäsi, Herra, sinun puhettasi meille. Kiitos, Herra, että me saamme rukoilla, Herra, omien pienten asioidemme puolesta. Herra, me saamme esittää sinulle pyynnön, ja Herra, sä kuulet meidän pyyntömme. Ja Herra, me saamme myöskin luottaa siihen, että sä vastaat aina meidän rukouksiin. Että sä et, Herra, koskaan jätä meillä vastaamatta. Kiitos Jeesus, että sä tunnet nytkin meistä jokaisen, Herra, täällä. Näet meidän sydämet, näet meidän ajatukset, Herra. Anna, Herra, anteeksi, että me niin vähän ollaan sun pyhien kasvojen edessä. Anna, Herra, anteeksi, että meidän ylistyksemme on, Herra, niin vähäistä. Vaan, Herra, me mittaamme, Herra, niin monesti, Herra, sinua siitä, miltä meistä tuntuu. Kiitos, Herra, että me saamme nähdä, Herra, sinun valtasuuruutesi. Herra, sinun lupauksesi. Herra, sinun hyvät suunnitelmasi. Herra, laske pyhä henkesi, Herra, tässä hetkessä. Herra, tämän seurakunnan yllä. Herra, täytä meitä pyhällä hengellä, Herra, ja sinun tulellasi. Opeta, Herra, meitä rukoilemaan totuudessa ja hengessä. Anna, Herra, meille esirukousaiheita, jotka ovat, Herra, sinun sydämeltä. Herra, opasta ja ohjaa meitä. Ja Herra, auta Jeesus. Kiitos, Herra, siitä, että sä, Herra, opetit meille sanassasi niin monessa kohdassa, miten meidän tulee lannistumatta anoa sinulta. Herra, näet meidän sairautemme. Herra, me rukoilemme uudestaan ja uudestaan. Käännymme, Herra, sinun puoleesi. Ja Herra, me haluamme myöskin ylistyksessä sanoa, Herra, sinulle, että tapahtukoon Jeesus sinun tahtosi. Olkoon se, Herra, se meidän suurin rukous, Herra, sinulle. Tapahtukoon sinun tahtosi, ei meidän omaa tahtoamme, vaan Herra, sinun tahtosi meidän elämässä. Herra, ota haltuusi, Herra, ota käsittelyysi meidän elämän kaikki osa-alueet. Herra, siunaa ja varjele. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen.